Kuin moottori hyytyi. Ja se kuitenkin periaatteessa pitäisi olla aika helppo ratti sille, että ei tarvitse kuin hämärässä kitkutella maailman ihanimman ihmisen luokse. Silloin oikeastaan päikkäreitä ei välillä oteta. Että kyllä tuo taisteluhalu kaikkinensa, niin se pieneen jää. Joo. Ja se on silloin niin yksi. Puolustushalu sama juttu, jos sillä olisi oikeasti ollut mahdollisuus, niin se on ottanut pitkät. Eli siinä ei ole mitään sellaista aktiivista yritystä ollut. Ja se on -1 ja se on täällä sama halupohja. Sitten tullaan tuohon terävyyteen. Sama juttu, ei suurlumihankkeita. Siellä nöyränä nakotti täällä ei hieno siinä. Mutta tietysti äärimmäisen rehellinen koira ja silloin kun sinä olet kuviossa mukana, teidän yhteistyö toimii hyvin ja sinun tuellasi sitten selvittää tässä vaiheessa. Toimintakyky, kelkkahan oli varsin mallikas. Se oli tosi hieno. Mutta sitten tuo pimeä, meidän kesken sanottuna, niin oli aika suuri. Niin. Sille ei oikeasti ei mitään surkea, vaan koira tekee niillä ominaisuuksilla, mitä sillä on. Ja se oli vaikea rasti tälle. Ja vielä vaikka sitä valoa annettiin, vieras ihminen seisoo metrin päässä sinusta, niin silti koira pitää vielä kuvaa niin suurimpana mörköä. Varmasti erotti erotti sun hahmon siitä. Et kun me ajatellaan että koiran itsenäinen aktiivinen toiminta ilman ihmisen pakotusta tekee, niin kyllä se pieneksi jää tämmöisen. Pienikin pitää toimia. Ja näin ollen plussia täällä on 134, miinuksia 26, eli 108 pistettä ja sitten kaikki nuo hyväksyttyä arvosanaan vaadittavat asiat on kohdalla. Se on hyvä. Se oli oikein hauska. Nyt ei tule meidän. Näinpä. Hieno homma.